välillä tuntuu kuin hakkais päätä seinää. Nimittäin kun pyydetään auttamaan implementoimaan sellaista strategiaa, joka on tehty kabineteissa. Homma on mennyt väärille raiteille heti alusta. Työnnetään käärmettä pyssyyn. Oletko miettinyt, mikä on juuri syy sille, että strategia perinteisesti tehdään johdon toimesta ja sitten myydään sitä muille? Onko kyseessä, ettei uskota, että ihmisillä on annettavaa, ettei heitä kiinnosta? Onko kyseessä luottamuspula? Eikö luoteta heidän kykyyn ymmärtää, mistä on kyse? Onko yhdessä tekeminen liian kallista vai liian hidasta? Nyt kun meillä on uudet ihanat digivälineet, jolla homma voidaan tehdä 10 kertaa nopeammin kustannustehokkaasti, kunnioittain ihmisten näkemyksiä, miksi emme näitä mahdollisuuksia käyttäisi? Asenteestako homma on kiinni vai omista taidoista? Lähetä mulle vastaus turhauttaan.